Köönig tunnetaan ehkä sitten ruuastaan nimenomaan. Ja Köönigin ruoka perustuu aika paljon vanhoille klassikoille, joita tehdään tänä päivänä vähän uudelleen viritettynä tavallaan. Hyvät raaka-aineet, hyvät maut, niin kyllä se on niin kuin se tärkeä osa Köönigiä. Perusmenu uusitaan 3-4 kertaa vuodessa. Ja sen lisäksi käytetään siellä vähän pienempiä sesonkimenyitä. Voi sanoa, että alakartista vaihtuu 3-5 kertaan vuodessa. Vanhan maailman viinit ylipäätänsä on ne, mitä pyritään pitää listoilla. Eli meillä on Ranska, Italia, Espanja muun muassa hyvin edustettuna. Toki sitten löytyy tosi huippuviinejä myös Argentiinasta ja Chilestä. Ja tänä päivänä sitten ihmiset tulee viihtymään nimenomaan ja hakee miellyttävää miljöötä tästä ihan Helsingin ydinkeskustasta.